tarkistaa sen. Taas oli viikko mennyt. Taas oli viikonloppu. Niin taas joutui tarkistamaan näitä. Et kyllä se nyt täältä voitiin. Sit se tulikin julkaistuu se, ne kanavat, kuimman kanava. Sehän tuli yleisö. Yleisö, mut siis et joku alkoi sitten näkymään niistä kanavista, että se se niin kuin ei turhaa työtä ollut, mutta siis olohuoneessa vaan tämä näpytteleminen hyvässä nojatuolissa tai tämmöisessä nahkan lepotuolissa, niin se näppäimistä niin kätevä voi ottaa siihen syliin polville ja sitten näpytellä niitä ja sitten tulee sitten väkisin virheitä, että se moni tosiaan hankala lukee tietokoneen monitori, että siitä tulee väkisin virheitä, niin kuin, ettei se toimikaan. Ja sitten niin kuin on kuin monta kuukautta epätoivoinen ollut, että kaikkea yrittää niin kuin syöttää, mutta ei tule niin kuin valmista, ettei se syöttää. Että jos videotakin kuvaa niin kameralla, niin syöttää sen videon ja sitten toisaalta mulla kesti aikaa sitten hankkii tämä, mitä yleisin ei ole, että tarvitaan mikrofoni. Se ei ole mitään häntä. Ja ne on julkaistu omia videoita. Monta autokameralla. Ja sitten niistä puuttu tämmönen, että mitä mikrofonia haluaa sit kokeilla. Mennä heti kokeilemaan, että mitä niihin voisi keksiä. Et sit loppu muisti taas kesken. Et
musiikkiin saa laittaa, mutta sitten olohuoneesta aina erilainen nojatuolissa sitten mikrofoniin ottaa siihen ja nojatuoli on pieni huono pöytä viereen ja sitten tämä muistikortti mikä on sitten, niin ne tuli täyteen tätä, kunnes sitten ne samat videot on nähty jo, niin sitten ne tiedoston nimet on jo siellä, mikähän video tämä on, kun tämä on YouTube julkaistu, että mikähän tämän tiedoston nimi on YouTubessa, että mikä tämä on julkaistu jo ja miten tähän